Matolle 2 valmistautuu ottelu numero 60. Matti Metsänen, Tuomas Matilainen Helsingin Jiu-Jitsu-klubi sekä ottelu numero 61. Saku Purke, Herakles Riihimäki vastaa Jukka-Pekka Väisänen ja Lions Tavalla. Ota vauhtipisteet sit saman tien, Mikko. Kurista vaan! Ja Matolle 1 valmistautuu ottelu numero 73. Tomas Karlsson Turun Jiu-Jitsu-seura vastaa Juha Natunen Helsingin Jiu-Jitsu-klubi. Mikko, ohitte vaan! Mikko!